I didn't even know that first when I started to read the course. En tiennyt tätä aluksi, kun aloin lukemaan kurssia. I probably had resistance to that. Minulla oli varmaan vastustus tätä kohtaa. Probably after 4 years I started to see that on every page, everywhere he's talking about your brother. Ja 4 vuoden päästä olin näkemään, että hän puhuu jokaisella sivulla veljestäsi. All over the place talking about your brother. Joka kohdassa hän puhui veljestä. So I start to understand it must be something about the others. Aloin ajattelemaan, että mä ymmärtän, että siinä muissa ihmisissä täytyy olla jotakin. That I need to work with deeply. Minkä kanssa minun on työskenneltävä hyvin syvästi. He says I need to forgive my brother. Hän sanoi, että minun on annettava anteeksi veljelle. For what he did not do. Se, mitä hän ei tehnyt. So that was a big clue. Right. A big clue. Se oli sun iso vihje minulle. To become happy. So I started to lift up grievances. Niin mä aloin nostamaan kauroja pintaan. Every day. Joka päivä. Because there were many. Koska niitä oli paljon. There were many reactions. Oli paljon reaktioita. There were many times I felt unfairly treated. Tunsin monesti olevani epäasiallisesti kohdeltu. I thought others did something to me. Tunsin, että muut ovat tehneet minulle jotain. Or they ignored me. Tai että he eivät huomanneet minua. They didn't hear me. He eivät kuule minua. There was a lot of anger in me. Oli paljon vihaa minussa. So every day I practice to lift up my own emotions. Aloin harjoittamaan joka päivä sitä, että nostan vain tunteet pintaan. And I was blessed with the messengers with this group. Minua siunattiin näillä sanansaatteilla tällä ryhmällä. Because everyone had the same purpose. Siinä jokaisella oli sama tarkoitus. We started to look at our own minds together. Aloimme katsomaan mieliämme yhdessä, omia mieliämme yhdessä. We started to have expression sessions. Ja aloimme pitämään tällaisia ilmaistuokioita. Where we share the grievances that we try to protect within ourselves. Missä jaoimme kaikki nämä kaunat, joita koitimme piilotella ja suojella itsessä. It was hard at first. Aluksi se oli vaikeaa. Because we wanted to protect what we believe about each other. Halusimme suojaa sitä, että mitä uskoimme toisistamme. Believing it's true, we do protect it. It's kind of a seeming natural way of the ego. Silloin kun tämän uskoo todeksi, niin silloin sitä suojelee. Se on sellainen egon toimintamalli. So it took huge courage. Se vaati paljon rohkeutta. But in this trust of the brothers and sisters around us. Mutta tässä luottamuksessa, joka on siskojen ja veljen välillä, jotka ovat ympärillä. It was almost like squeezing a pimple. Se oli vähän niin kuin pinnin puristaminen. What is it called? The white gooey cake comes out. Se valkoinen mönjä tulee ulos. Just pops. Vaan poksattaa. It's very quick. Se on hyvin nopea. And we just dry it up, clean it off. Kuivataan vain ja pyyhitään sen puhtaaksi. It's gone. Se saa pois. And it really is gone. That's what I want to share. Ja se on todella pois. Sen haluan jakaa teidän kanssa. When we have allowed the pus, it's called pus. Sorry? The pus. Pus. Yeah, the infection. Kun saamme tämän tulehduksen. To come out and be cleaned up. Tulla pois ja puhdistua. It really is gone. It doesn't come back. Se on oikeastaan poissa, eikä se tule enää takaisin. Like when we have really forgiven the pack thoughts. Silloin olemme antaneet todella hyökkäville ajatuksille. We are really free. Olemme silloin vapaita. And if we're not, it's because we still have some left. Jos huomaamme, että meillä vielä on näitä jäljellä. It can be many layers. Ja niitä voi olla monia kerroksia. So it is a humble investigation going on. Se on tällainen nöyrä tutkimus, joka on meneillään. To allow to see what we believe. Sallia nähdä, että mihin uskon. And for us within the messengers, it's our full-time practice. Ja meille sanansaattajien kanssa se on kokoaikainen harjoitus. It's a huge blessing to spend all the time doing this. Se on todella suuri siunaus viettää kaikki aika tehdä tätä. And of course everyone can do that, whether you have messengers around you or not. Jokainen voi tehdä sitä siitä huolimatta, että onko sanansaattaja ympärillä vai ei. You may have other companions. Sillä voi olla muita kumppaneita. Or you just do it within yourself with the Holy Spirit and maybe a journal or diary writing. Saatat myös tehdä sen sisäisesti Pyhän Hengen kanssa ja kirjoittaa esimerkiksi päiväkirjaa. There are many ways. On olemassa monia teitä.
to lift up the blockages. Nostan nämä esteet pois. And many times people call us. Monesti ihmiset soittavat meille. We're always on Skype. Olemme koko ajan Skypessä. And they say, oh, I need to lift up this stuff in my mind. Ja he sanovat, että minun täytyy nostaa tämä minuuttu mielestäni. You have a moment. Sinulla on hetki. And often I have time, so I take calls. Niin, ja silloin kun minulla on aikaa, niin otan näitä puhelut. People lift up their emotions and their stuff. Jossa ihmiset sitten voivat ilmaista ja nostaa pois näitä kaikkia tunteita. We do that if we're available. Teemme sen, jos vain olemme käytettävissä. So if anyone wants my Skype, let me know. Jos joku haluaa Skype numeroni tai tämä, niin voi ottaa sanoa. Because I want to give what has been given to me. Haluan antaa sen, mitä olen saanut. That's all I want. Sitä minä haluan. Because also I'm available, I'm not having my own life. Olen hyvin käytettävissä. Minulla ei ole omaa elämää. And that's what happens when we live in spirit. Näin tapahtuu, kun elämme hengissä. We don't need our concerns about personal life. Meidän tarvitse olla huolissaan persoonallisesta elämästä. When I first came to David, I was a bit shocked that he cared so much for me. Kun ensi kertaa näin tapasin Davidin, niin olin vähän järkyttynyt siitä, että miten paljon hän välitti minusta. It was an experience that he didn't have a personal life. Kokemus oli oikeastaan se, että hänellä ei ollut persoonallista elämää. He didn't protect anything. Eikä hän suojellut mitään. He was just there. Hän oli vain siinä. He was giving and loving. Vain rakastavana ja antavana. That's natural for the mind, because it's one mind healing. Ja se on luonnollista mielelle, koska se on todellisuudessa yksi mieli, joka paranee. So there's no need to struggle on our own. Ei ole mitään tarvetta taistella yksinään. That's the beauty of this. Sen sijaan tämä kauneus on. Help is available. Että apu on aina saatavilla. And it's quick. My path has gone very quick. Se on hyvin nopea, niin kuin minunkin polkuni on ollut nopea. It's probably 2 years of quite extreme intensity. 2 vuotta oli tosi ekstriimiä tai voimakasta ja semmoista. And then probably 4 years of much less intensity. Ja 4 vuotta on ollut paljon vähemmän tällaista. And lots of my training. Intensiivistä, paljon mielen harjoittamista. And then just smoother and smoother and smoother. Koko ajan se muuttuu vain niin kuin tasaisemmaksi ja tasaisemmaksi. Very, very quick transition compared to how long the mind has been sleeping and dreaming. Hyvin, hyvin nopea muutos verrattuna siihen, että miten kauan mieli on jo uneksinut. That's why I love Course in Miracles. It's such a gift. Siksi rakastan ihmeiden oppikurssi, jossa on suuri lahja. It's such a fast track to healing. Se on niin nopea tie parannukseen. Mulle se on ollut oikeasti ihan sama. For me it's been the same. I've studied now for 5 years. Olen opiskellut 5 vuotta. This Course in Miracles. And yeah, it's been very intense for some years. Ollut hyvin niin kuin voimakasta ne alkuvuodet. But now it's getting smoother and smoother. Just like Jenny was saying. Et nyt tuntuu, että alkaa tasoittumaan. Niin kuin Jennykin tuossa mainitsi, että tämä on kyllä todellinen pikatie siihen mielen parannemiseen. This is really a speed up way to healing of your mind. Talks about different stages to go through. Ja siinä puhutaan erilaisista tasoista, jotka on käytävä läpi. In the development of trust in the manual of teachers. Luottamuksen kehittymisessä tässä opettajien käsikirjassa. There are several phases to go through. I think it's 5. On olemassa monta vaihetta, mutta muistelen, että niitä on 5. And 3 are intense. Ja 3 ovat hyvin intensiivisiä. The first 2 ones and the fourth one.
ensimmäiset 2 ja 4. And the first one is about letting go of things that you no longer need. There has come an awareness in the mind that you don't need the things that you thought you needed in the past. Ensimmäinen askel on se, että opit huomaamaan ne asiat, mitä et enää tarvitse ja mitä olet oppinut menneisyydestä ja mistä päästä irti. It's like a call to give up some things. Se on niin kuin kutsu päästä irti joistain asioista. It's a bit intense because you don't, you still, there's still belief that you need them. Se on vähän intensiivistä sen takia, koska on olemassa vielä uskomus, että tarvitset niitä. So that's the first intensity. Se on oikeastaan tämä ensimmäinen intensiivitiitti ensin. And then somewhere later on, there is a phase when you don't go on alone. Myöhemmin on sellainen kohta, missä sanotaan, että et jatka matkaa yksin. You go with mighty companions by your side. Vaan kuljet sen mahtavat kumppanit rinnassa. And then it's quick. Ja sitten se on nopea. I think that's why you're here. Uskon, että siksi te olette täällä. That's why we are here. Ja siksi me olemme täällä. It's mighty and it's for real. Se on hyvin mahtavaa ja se on todellista. That's really what I felt when I started the course and especially when I joined David. Näin koen, kun aloitin kurssin ja kun varsinkin silloin, kun liityin Davidin seuraan ja hänen kanssaan liittyen. When did it happen? Milloin tämä tapahtui? I met David in 2006. Tapasin Davidin 2006. Actually, quite exactly. Is it, what year is it? 2016. Yes, 10 years ago. Se oli 10 vuotta sitten. And now you don't know what year it is. I know. Ja nyt et enää edes tiedä, mikä vuosi on. Sometimes people ask how old I am and I forgot. Joskus ihmiset kysyvät, kuinka vanha olen ja unohdan. I think I'm. Tähden kyllä muistaa sen, mutta silti. Yeah. Yeah, sometimes it happens for me also. I don't remember. So, that I'm about 28, 29, 30. Yeah. But now I remember I'm turning 30, so... Yeah. Mä käyn muistan aikaisemmin aina, että onko mä 28 vai 27, kun joku kysyy, mutta nyt muistaa, kun täyttää 30. ei voi jotenkin, se on niin selkeä, että sen muistaa. Well, I was gonna share something, the short-term memory is like failing. Tämmönen lyhyt aikainen muisti katoaa. What happened when I met David? I don't know myself, but I was going to share something about that. Aion jakaa jotain siitä, kun tapasin Davidin. Mutta se vähän... disappeared. Se katsoi. You said that you found the course and then you met David. Sanoit, että löysit kurssin ja sitten tapasit David. Yeah, I was going to share that. I really experienced that this works. Olen todella kokenut, että tämä toimii. Because I have been on the spiritual path for some time. Olen ollut jo tällä henkisellä polulla jonkin aikaa. And I thought I was on a personal spiritual path. Luulin, että olin henkilökohtaisella henkisellä matkalla. I was gonna improve and heal and let go of my blocks. Aion parantua ja sitten päästään irti näistä blogeista. And when I met David and started the course, I felt that these miracles that the course talks about and everything David talked about. Kun tapasin Davidin ja kun hän puhui näistä ihmeistä, mistä kurssissa puhutaan ja kaikesta, mistä hän puhui. It really transformed me. Se todella muutti minua. It was real. Se oli todellista. It's true what the course promises. Tässä on totta, mitä kurssi lupaa. It was amazing how quick it was and how helpful it was. Se oli hämmästyttävä, miten nopea se oli ja miten avuksi se oli. And the way I thought what David is talking about back then, I was at first I couldn't accept it in my mind that it works. Se mistä David puhui silloin, niin minulla oli vaikea silloin hyväksyä sitä.
that things can really change. Että asiat voivat todella muuttua. And I thought, how can he be so, in a way, unknown and in a way, it's so humble. He doesn't even, to me, it felt like he doesn't even tell people about these powerful changes and shifts. Too long. Okay. I forgot it. Can you? Yeah. In two. Sorry, mulla meni ohitto äsken. Kuuliko joku muu? Dayde kerro niitä asioita, mitä se on kokenut, niitä ihmeitä. I thought everyone should be following him because of this powerful message of the moon. Ja ajattelin, että kaikkien pitäisi vähän niin kuin seurata häntä, kun hänellä on niin voimakas viesti. I thought I had been given like a treasure that seemed like just for me and was strange that no more were involved. Ja ajattelin, että minulla on annettu niin kuin aarre ja ihmettelin, että miksi muita ihmisiä ei ole tässä oikein mukana. Että ajatellaan arvoa niin kuin mulle. I guess that's the way of awakening. It's like realizing there is only one. Tästä se on täällä heräämisen polulla, että huomaa, että on todellisuudessa vain yksi. Going through the fear. Ja tulee pelon läpi. So is there anything in particular you'd like to go into? Onko mitään tiettyä, mihin haluaisitte sukeltaa tai tutkia? Sharing the private thoughts. Näiden yksityisten ajatusten jakamisesta. Mm-hmm. These judgment thoughts and attack thoughts that come up, and especially if they're against my companion. Kun nousee tällaisia hyökkäämiä ja tuomitsevia ajatuksia minun puolisoni kohtaan, varsinkin silloin kun ne nousee puolisoa kohtaan, että miten voisin jakaa. Great question. Hyvä kysymys. The first is to be willing to take responsibility. Ensin on oltava halukas ottamaan vastuun. Even if you blame the other and there is a tendency to attack the other one. Vaikka syytätkin toista ja on tällainen tottumus hyökätä toista kohtaan. If there is a willingness to, even if you're not aware fully that it's your own mind and that it's your own beliefs that is behind it. Jos sinulla on halukkuus ja vaikka et ole ihan tietoinen siitä, että se on sinun oma mielesi ja omat ajatukset. You have the willingness for that. Että sinulla on halukkuus siihen. The willingness to take responsibility for the emotions. Tämä halukkuus kantaa vastuun näistä tunteista. Then you can start to share with the other one. Silloin voit alkaa jakaa toisen kanssa. And it can be a bit difficult because the other one is a mirror. Ja se voi olla hankalaa, koska toinen on peili. So the other one is gonna probably want to attack back. Niin silloin todennäköisesti toinen haluaa hyökätä takaisin. So it needs to be really gentle. Sen on oltava hyvin lempeä. And in those situations it's not gentle because the emotions are raw and strong. Ja tässä yleensä tässä tilanteessa se ei olekaan lempeä, kun nämä tunteet nousevat. But when you are in a committed relationship. Että kun olet todella sitoutunut suhteeseen. With a partner or a friend. Ystävän tai partnerin kanssa. You can have an agreement. Teillä voi olla yhteinen sopimus. And you can make agreements about how you do this sharing. Voitte sopia siitä, että miten teette tämän jakamisen, miten hoidatte sen. That you give each other space. You can even, if it's helpful, you can even say we take 5 minutes each. Voitte antaa toisille tilaa ja jos se on avuksi, niin voitte sanoa, että otetaan tilaa 5 minuutiksi toisille. And the other one has no permission whatsoever to say a word. Ja silloin toisella ei ole mitään. Lupaa sanoa mitään sinulle. During your 5 minutes. Sinun 5 minuutin aikana. And it can be tempting for the other one to defend or explain. Ja voi olla hyvin houkuttelevaa, että toinen yrittää puolustautua tai selitellä. But it's important to keep in awareness that this is an expression. Tuo on tärkeää pitää tietoisuudessa, että tämä on vain ilmaisu. The thoughts are not real. Ajatukset eivät ole todellisia. This is just something coming up for healing. Jotakin vain nousee parannettavaksi. For the other one to be able to listen and hand over. Että toinen voi kuunnella ja antaa ja luovuttaa pois. To remember to not take it personally. Ja muistaa, että ei ota henkilökohtaisesti. Mm-hmm.
meditaation aikana minulle nousi idea, että on olemassa vain yksi hyökkäävä ajatus. And it is against myself. Ja se on minua itseäni kohtaan. And then I saw it, that thought, and näin tämän ajatuksen. What to do with that? Ja mitä sen kanssa voisi toimia? It's there, but okay, it's there, and se on it, siinä, mutta okei. Okay. The fear comes from that, at the thought. Mutta tästä hyökkäävästä ajatuksesta nousee pelko. So, I let it be, and then there was a thought came to my mind. Annan sen vain olla ja ajatus nousi mielestäni. I have all the help. Minulla on jo kaikki on. I can get all the help. Ja minä saan kaiken avun. Minä ei tarvitse. I finally, I have help. Yeah. Mikä minulla on apua? Kiitos. You're welcome. Yeah, that's great. You notice the attack thought. Yeah. Huomasit tämän hyökkää ajatuksesi itsesi kohtaan. Ja minä vaihtoehän. Ja kutsuit avun. That's good.